Tullaanko me ekaa kertaa tänne paikkaan ilman, että me lauletaan mukaan? Minä olen hirmuinen simpukka. Ja viitta heiluu jälleen kerran maan. Mä olen oikea sankari, supermies. Mulla on isot tämmöset kynnet. Yeah. Vähän musiikkia isommalle, kiitos. Ai laitetaanko? Joo, laita musiikkia isommalle. Okei. Okay. Mistä kautta? Oota, mä yritän miettiä. System. Nyt on hyvä, kiitos vaan. Mä tykkään laulaa, kun soi hyvä sotamusiikkia. Tulkaa kaikki mukaan vaan. Minä olen Simpukka. Oh-oh. Tapellaanko? Nyt on musiikki niin isolla, että huhho. Ei se haittaa, tämä on tämmönen iso, iso äänisen musiikin jakso. Voi perhana, minä kuulin. Voitto kotiin. Toritan ne hupikakkonen, Joo, mikähän tää on? Mä vaan menin tähän. Tää varmaan näyttää siltä, niin kuin mä olisin hyvin määrätietoisesti menisin eteenpäin. Tätä ennen me mennään, mutta mähän en tosiaan käynyt tällä kertaa. Käydään kattoo, mikä tää paikka on. No kylläpä löytyy paljon metallia, jos ei muuta. Kiitos. Mitä täältä mahtoo löytyä? Sitä en tiedäkään. Joku koplimon siellä tuijottaa turpaan sille annetta. Mitä ihmettä? Hei, sinä seis! Mitä nyt? Luotsi, että pääsit tästä vaan ilman, että sulla on mitään lupaa. Sulla ei oo munaa, onko hä? Sä et oo täältä etelä. Okei, mä opetan sulle jotain. Minä oon koplimo. Kaikki täällä on mun paikka ja omaisuutta ja tunkelijat saa turpaa. Mutta mä en oo demoniäpä. Padino! No, despite my look is hell. Minulla on hyvä puoli, usko pois. Money talks, mutta liha puhuu kovempaa. Tuo mulle 20 rotten piece of meatia ja aivan päästä sut läpi. Okei. Okay. Oh jee, yeah, saat persistä. Älä unohda 20 lihaa. Joo, sä toit 20, okei okay, joo. Ole hyvä. Sinä annoit 20 pilaantunutta lihaa. 1, 2, 3, joo 20, joo 20 rotten meatia. Mmm, oi että on hyvä, nyt minä kuolen. Oi, kutsumista. Oh, maailman parasta lihaa. Oi, mitä tapahtuu, jos mä keitän nää? Oi, anteeksi, mä eksyin mun unelmiini. Sehän on pihauskaa. Eksyä unelmiini, okei okay, joo. Joo, meen vaan mihin ikinä haluat. Mä meen takas kaupunkiin. Ja jotain sellaista. Koplimon liittyy kaupunkiin. Hyvä. Mä olinkin säästellyt noita rottenmittejä, kun mä oon ollut niin varma, että ne johonkin pitäisi johonkin nakata. Nyt ei onneksi varmaan niitä tarvii enää säästellä. Onks täällä vessa? Kattelin vessa. Jos tää on Koplimonin koti, niin täällä pitää olla vessa. No mä annoin sulle jo. Älä nyt enää tässä vaiheessa lähetä postia. Ja mikä se oli? No se oli joku. Onko täällä meille vessaa? Sitä tiedä en minä lainkaan. Mut kovastikaa kattoo. Koita pidätellä. Yhdessä varmasti selviämme. Usko pois. Katsokko täällä on tämmöstä matskua? Matsku on hyvää matskua. Katsotaan mitä täältä löytyy. Onko tämä vaarallista seutua? Palace of Thorns. Hei, Franklin. Ai, me ollaan täällä. Okei. Okay. Nakataan spotta tolle. Mille tolle? Minä oon tässä ja mulla on nimiikin Pottapää. Ai sun nimi on Pottapää? Ei, idiootti. Ai idiootti vai? Ei! Joo, Eliasami. Nyt mä pierasin. Oota.
No ei ollut kovin iso pieru, mutta pääsi vähän kuitenkin. Kyllä helpotti ainakin, jos ei muuta. Katoppas poikkaa, tässähän on... Mikä se on? Kakka. Okei, kakkapä kyllä löytyy. Joo, minun kakka. Banana. Banana. No tää oli tämmönen paikka. Täällä ei näköjään ollut mitään erityistä. En tiedä, tuleeko täällä joskus olemaan jotain erityistä, mutta ei nyt... Ei nyt näytä olevan. Joo, semmonen. Mennään sit takas. Ei näy mitään. Hei hei! Sota alkaa kohta. Olkaa valmiina. Sota alkaa nyt. Kaikki ottakaa kanunat esiin. Ampukaa nyt. Yeah! Tappaa minä aion kaikki vaan. Minä olen tappokone. Hirmuinen. Nimeltäni Limppu. Juu. Aion tappaa kaikki tieltäni pois. Viholliset kaadetaan yks kerrallaan. Kukaan tästä ei selviä. Mun nimi on Superlimppu vaan. Joo, ja mä olen Simpukka. Tänään minun viittani heiluu niin kovasti, että kaikki kuolee, kun mä heilautan sen viitan niiden naamalle. Kaikki tukehtuu ja hukkuu mun viittaa. Okei, sehän on erittäin loogista. Totta puhut. Gods wastes. Gods wastes. Joku ei tykkää. Miksi sinä vihaat meitä? Etkö sinä pidä minun Digimonieni laulusta? Nimi on kaikkia nollina mielellä. Hitto, voi hito, hito, hitto. Rintintintin, onks täällä mitään? Muuta kuin vihannen shamamon. Pa, pa, para, pa, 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 para. Oh-oh, nyt se on suuttunut. Erittäin vihaistunut. Pakoon! Paetaan tänne, eikö me voida paeta tänne? Mitä se tekee? Eikö se... No niin. Mitä? Ekskuse mua. Mitä nyt tapahtuu? Mitä? Jaha! Mitä? Mitä tapahtuu? Okei. Okay. Hei Digimonit, tuutteeks te takas? Joo, tulossa olla. Ei mitään. Ollaan tulos. Käytiin vähän piipahtamassa tuolla vihaisen Tyrannosaurus Rexin luon. Moi, täällä ollaan. Joo, oli oikein hauska. Sepäs oli kummallinen. Kummallinen tapahtuma. Niin joo, mulle on ehdotettu, että Antilamon pitäisi saada kaupunkiin mahdollisimman nopeasti, niin se auttaisi tuon evoluutio... Kuitenkin evoluutioon liittyen se olisi erittäin hyvä juttu. Olko mennä? Mene vaan. Oh-oh! Oi, nyt tarvittais apua kovasti. Come on, se on ihminen taas. Antakaa turpaa! Taistellaan, taistellaan. Taistelemalla kyllä pärjätään. Taistellaan, taistellaan. Taistellaan. Nyt ja aina vaan. Taistelu hauskaa on. Taistelemalla kyllä selviämme juu. Taistellaan, taistellaan. Ainoa. Me taistellaan. Taistellaan. Okei, mä oon hiljaa. Mä olen hiljaa sitten. Nohan okei, kivasti raissus hyvä. Mitä täällä tapahtuu, kun tää poika on niin hädissään? Mutta toi sukka! Miks sä oot noin? Älä... Miks sä tollasia ääniä pidät? Ei oo mitään hätää. Tää poika on ihan tämmönen. Jatta, se on iso. Hitto, voi hitto. No vaan viedä tätä ruumista joka suun. Päärynä. Ai, voi hitto. Ei se kyllä minusta kovin hitto ollut. Jees. Ei taas, pakoon! Vaus on tiimellinen, kiitos kovasti. Tosiaan mehän ollaan nähty se Antilamo, me ollaan puhuttu sille varmaan muutaman kerran, mutta arvas vaan, kun mä en muista mitä se halus meistä. Miksi mä katso postista? Kyllähän se tänne on varmaan sanonut. Ta-ta-ta-ta-da.
Help me. Älä unohda, please. En mä unohda. Moi, saakeli. Mut mä enhän muista, mitä se haluaa. Mitä se haluaa? Käydään puhumassa sille. Joo, mene vaan. Hauska tyrannomo, erittäin hauska. Eikö se sun mielestä hauska? Kato nyt sitä, kato sitä. Se on hauska. Okay. Poistijaltaan. Moi Antylava, mä unohdin. Kerro mulle. Oletko sinä löytänyt esine, joka auttaa minua nukkumaan? Auto juttu on Rosemonin palatsissa. Eihän me päästä sinne vieläkään. Ei me päästä sinne. Meidän täytyy päästä ensin Rosemonin palatsiin, mutta miten mukaan? Ei me päästä sinne. Kyllä mä joskus päästään, usko pois. Täytyy vain uskoa, jos uskot itseesi tarpeeksi. Älä usko minun, mutta usko itsesi. Mitäs tuolla on? Tuolla on jotain, mutta mitäs tuolla on? Hei, älkää alko noin lapsellisi. Mä menen tänne. Hei hei! Dori Tunnel Hub. Me ei olla täälläkään käyty. Ainakaan muistaakseni. Ei ainakaan näytä tutulta. Ei näytä tutulta, ei. Harahikka takana. Tykkään näissä Digimon-peleissä aina tästä yöllisestä atmosfääristä, kun kuulut. Kuullaan ne kaikenlaisia harakoitteja ääniä. Eikö tuo mukaan harakka? Väitätkö, ettei tuo harakka ääni? Kuuntele nyt sitä. Kyllähän se on harakka. Joo. Tyrannomon. Onko se ystävällinen vai erittäin vihamielinen? Se selviää tässä jaksossa, mutta ensin otetaan materiaalia. Koska materiaali on hyvän makuusta. Usko vois! Uskopas, kiitos. Terve, Tyrannomon. Saadaanko me mennä? Sä varmaan haluat haastaa meidät. Hei, odotas hetki! Sä tiedät, kuka mä oon, ja silti sä yrität tehdä niinku sä lystät. Häh? Sä et tehdä kauan tommosella käyttäytymisellä selviä jäbä. Vaan Dino! Mikä? Joo. Joo, jäbä, jätkä, joo. Joo. Ootko sä ikinä kuullu ihan luulottomasta, eikö jostain monista? Tässä olisi tämmönen juttu, hei. Kun mä sanon proper sannelsit, niin mä tarkoittaa, että sun pitää todistaa. Lihat antaa mulle. Mä olen tämän pomon posse. Anna mulle 20 best pieces of meat. 20 best meatsia, anna ne tänne. Okei. What in the world are you talking about? Mitä sä sanoit? Jos sä et ymmärrä, niin häivy. Perhana. No hyvä on. No niin, ootas nyt jätkää. Kuolen nyt. Niin ajoks antaa ne lihat mulle, jos et anna niitä, mä lyö sua turpa. Wow, jätkä, ajoks antaa mulle ne? Okei, anta ne tänne, äiti. No noita mulla taas ei oo. Ei ole 20 apua mistä napista täältä. Ei ole 20 best meatia. Täytyypä nyt yrittää jotenkin hämärästi muistaa, että tarvitaan best meatia. Selvä. Onko meillä niitä yhtään? Onks mä syöttänyt just kaikki? Toi on well done. Tossa aimalla on yksi best meat. Kuinka mä voisin jotenkin merkitä sen tuonne listaan, lukita sen sinne tai jotenkin. Merkitä, että näitä ei sitten käytetä, eikä mitään. No. Selvä, tänne me ei sit päästä. Pitää joskus. Joskus katsoa, kerätä niitä lihoja. Ja sitten mennä. No miksi te ootte niin vihaisia? Jaha, nehän sai mut kiinni. Miten ne onnistui siinä? Miten te saitte mut kiinni? Yrittäin hyvä kysymys. Hitto iso. No se kottia lähti. No nehän turpaa sai.
Otta typeriä minun tykimoni. Sieltä tuli best meatia jo. Saatiin 3 erityyppistä lihaa. Kiitos. Kiitos oikein kovasti. Hetkin, oliko sillä psykemonilla jotain järkevää asiaa vai ollaanko me jotain? Tuonne me ei päästä, okei. Hei kato, otetaan sieni. Ollaan kohta yhtä sienissä kuin psykemon. Moi psykemon. Sä takas tulit! Löytä veli, löysi! Mitä? Oh-oh. Voinko mä muistaa tällaisia? Sun veli oli tunnelissa. Sun veli oli linnan takana. Sun veli oli salaisessa hautausmaa höskäpöskässä. En mä voi muistaa. Mikä ton veli edes oli? Onko se toi sama? Oliko sekin psykeema? Mä en muista. Ei se voi perua. Sun veli oli tunnelissa. Missä tunnelissa? Linnan perällä. Secret graveyardis. En mä tiedä. En voi muistaa. Tämä on sentään nimellinen paikka. No sanotaan vaikka, että Secret graveyardissa. Sä jätkä tosi hyvä oot. Lahja sulle. Cube meat. Sä tuu takas, mä oon ilon. Onks tää jo tämmönen jatkuva tehtävä? Veliharjoitus! Sä ottaa enempi. Okei. Okay. Ilmeisesti tämän saa tehdä sit monta kertaa peräkanaa ja sit se opettaa meille. Itse asiassa mä tykkään kaikenlaisista vihanneksista, mutta noi vekkien kriippihötskät on ihan pyllistä. Uska pois vain, poika. Uska pois se! Fakta. Mitä Tyrannomon tietää? Et saa meitä kiinni. En mä pelkästy. Me olemme ultimate- ja megatasoisia. En minä pelkää sitä. Mutta välillä on kiva leikkiä hippa pippasta. Eikö ole? Vetskotti on mukaan välillä kiva leikkiä hippa pippasta. Ja mitä sä haluut? Eikö et sä haluu mitään? Ja sit täällä oli Leomon, mutta mitä Leomon halus? En mä voi muista. Meidän täytyy saada sinut ymmärtämään ohkunu Wastelandia. Etsi infoa vekkiä truupeista. Se on vaikeaa, mutta me luotamme sinuun, sillä sinun kohtalosi on hoitaa tämä asia. Usko pois, poikaa. Usko pois vain. Joo, jos mulla ei ois näin huono muisti. Kyllähän tämä tästä. Kyllä tämä tästä pikkuhiljaa etenee. Usko pois vaan. Usko pois, Leomo. Typerä poikaa, mutta ehkä se oli sinun kohtalosi. Jokaisella meistä on 7 veistä. Ei oo. On. Usko pois, poika. Jokaisella meistä on kakkahoususa. Joka päivä. Ainakin kerran päivässä on kakkahoususa, poikaa. Entä jos meillä ei oo housuja? Minulla ainakin on housu. Minulla on housut jalassa, usko pois poikaa. Mitäs Tyrannomo tietää? Et tiedä mitä. Kuinka paljon limppu voi oikeesti kakata? Koko ajan sillä on vessahätä. Eikö se muuta keksy kuin vessahätä? Eihän täällä oo mitään. Niinkun, ollaan me käyty täällä, mutta mä en muista, että onks täällä mitään. Niinkun, jos tuonne... Älä nyt, kun tuonne tuijotat. Ei siellä oo mitään. Okei, väärä nappi. Satetta. Haluut siekö me potailla istumassa? No mitä, mikä tää kuvakulma on? Ota potta, tulee varmasti parempi mieli. Olette nyt kuuntele. No ei tullu, ui vitsi, että tuli niin noloa pieru. Ei oo ikinä noin noloa pierua tullut, poika, usko pois, mitä tuo Tsimpuka duunaa? En mä halua sun pyllyä kattoo me ite, poika. Anteeks. No niin, sitten me menemme tänne ilmeisesti. Kyllä, ehdottomasti voisimme mennä tänne. Jonnekin. Yyy! Päivää, hauska tutustua. Hyvää päivää. Arvon rouvat ja herrat. Päivä. Ai, nukuttaako teitä? Vais niin?
Pysytäänkö leiri pysty tähän näin? Sillalle pistetään leiri pystyyn. No mennään ensin tän. Ai täällä on ollut vessa. No niinpä tietenkin. Pistetäänkö tähän leiri pystyyn? Pistä tähän pojat leiri pystyyn tähän. Apua, väärä nappi. Miten mä voin aina painaa just väärää nappi? Aina, joka ikinen kerta. Leiri pystyyn ja sillä sipulla. Miksi just vessa itse? Täällä haisee. Ei vessa edessä voi olla. Teillä on lyhyt matka, tai siis sulla on lyhyt matka vessa, jos tulee hätä. Kun sulla tuntuu olevan kovasti toi hätä koko ajan. Mulla on mitään hätää osaa. Kyllä mitä se saa kyllä hetki tässä. Hyvää yötä. Oi, että oli maukkaatuneet! Laita nyt se elää pölise, poika. Mikä tämä kuvakulma on? Yes, Tamer level A! Elä! Ei, meillä on nälkä. Seis! Kattokaa, se katosi niin mystisesti. Syödäänpä sitten aamupala. Best mittiä. Ei, sitä me emme syötä pois. Se on vähän banaania poske tosta näin. Sit me voitais syödä. No, Veldan mittiäkin varmaan tarvii johonkin. Tuliko Kub mittiä johonkin? En minä voi tietää. Yritetään nyt elää vaikka näillä normilihoilla. Suurin piirtein eletään näillä, niin vähän säästyy noita muita lihoja sitten. Aina sitten varalta, jos niitä tarviikin johonkin tehtävään. Tapetaan. Eikö se ole hyvä idis? Eikö se ole? Kyllä se on hyvä idis, usko pois. Onneksi näillä hyvin täyttyy. Et saa kiinni, mandariin. Kato! Vadelma. Vadelma. Villia vappaa. Pois edestää. Pois tieltä. Leveä kuljetus. Täältä pitäisi löytää informationia. Erittäin hyvä kysymys. Mistä löytää informaa? Miksi kaikki suuttuu? Mitä pahaa mä oon tehnyt? Vain yksi on meidän vastustaja. Hitto! Jattaso! Jattaso, tiikeriso! Hitto! Voi hitto! Voi hitto, poika! Joo. Hitto! Päärynä. No niin, kuolepa pois. Kiitos. Excellent. Excellentio. Joo, en mä tiedä mitä tässä on. Voi hyvänä aika, jatka. Etkö sä osunut tohon samaan syssyyn tulla? Nyt kaikki, jotka suuttuu, niin tulkaa kerralla, niin ei tarvi sitten sakkeli. Ei tarvi pyöriä ihme asioita. Hieno yhteishyökkäys. Loistavaa. Hitto. Jos kono chosi. Miten kestävä toi Woodmo? What? Soda, jatkaa. No toinen kuoli, mutta miten toi voi olla noin kestävä? Okei, super kestävä. Eihän tuolta lähet yhtä. What? Joo. Tehdäänkö yhteislopetusliike? Ei miten eksää kyllä tässä vaiheessa käyttää, mutta lopetusliike voidaan yhdistää. Se me tehdään. Kimppuun vaan. Hoopasta! Formun blastaa! No nyt lähti enkka. Vielä pitää vähän läpsiä. Sä juokset ohi siinä. Junbi shiro. Yos. Yos. Soda. Hitto. Kyllä se kohta kuolla. Järnä. Vielä vähäs. Kinis näin. Noi, sinne meni. Olipas sinä kestävä Woodmo. Harvinaisen kestävä. Mutta se sai turppaa. Otti turppaa. Mikä se sinä oot siellä? No älä nyt viiti, oisit nyt tullut äsken.
äkkiä karkuun. Apua. Jahtaa meitä takaa. Täälläkin me ollaan jo käyty, mä muistan, me ollaan käyty, mut mä en muista mikä homma. Onks täällä vihaisia woodmoneja? Niin me ollaan kuoltu tänne. Oh shit! Heti kun sanoin tuon, niin ne hyökkäät. Ai, sä oot kuollut tänne, eli sä oot heikko vastustaja. Mehän hakataan sut sit. Saakeli. No moi, mä hakkasin sut jo. Älä sä alas siinä yhtä urmatta. Mitähän me tehtäis, kun en mä tiedä. Tuntuu, että me ollaan liian heikkoja joka paikkaa, mitä ihme. Hyvä yritys. Ei taida oikein onnistua. Muuten hyvä. No mitä ihmettä me voidaan tehdä tässä tilanteessa? En minä tiedä. Saakeli, kyllä mä en se kiinni saa. Täällä sä pääsee ylös. Hei, sinä. Mirake Kaakoman, kerro. En minä saakeli tiedä. No minä tuun näyttää. Täl... En minä tiedä. Jää jummiita. Jää sarvesta kiinni. Ei tästä pääse. Hyvänen aika. Miten se poika pääsi tuonne ylös? No tuol... No tuolta se... Ei se, en minä tiedä. Te ootte kummallisia, niin... Oh shit, nyt se keksi! Mä keksi, miten tänne pääsee. Okei, mä en tiedä mitä mä duunaan, mä en tiedä mitä ne digimonit duunaa. apua, mitä mä tein? Joo. Käydään hakkaan ne woodmonit tuolla. Eikö, onks sulla vessahätä? Vessahätä? Miksi sulla aina vessahätä? Enkä mä haluu tuijottaa mun pyllyä. Shockery. Ota, potta. No niin, nyt lähtee. Tuntuu hyvälle, poika. Mitä sä tönit siinä? Minä olen päädigimon täällä. Te olette molemmat yhtä lailla minun päädigimon. Yliä! Oho. Jahas sinnekö tappelemaan? Sielläkö on hyvä tapeli? Saakeli, minä annan sinne turpa! Musta tuntuu, että nämä digimonit ei tykkää musta, kun ne menee musta aina niin kauas. Eikö aina olin tuo? Ei mitään sitten. Eikä mähän olen täällä alhaalla. Mä ajattelin, että mä oon tuolla ylhäällä tuijottamassa. Saakeli, mikä käsi siellä? Ettekö ne tukkää minua? Hei, Yes. Combo attack. Yes. Suzuketeiko. Antakaa turpaa sille. Oikein kunnolla turpaa. Mä en varmasti parempi miehi. Hitto. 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 Noin, sinne meni. Quick fruit. Hei, mitä? Kerrotko sinä minulle asioita? Kerro minulle. Yes. Kerro minulle. Minä tahdon tietää. Hyvää työtä, jätkä. Joo, loistavaa. Chaos Gallant, mun wisdom. Hei, katsomatte. Katsomatte, väärä nappi. Katsomatte tarkoittaa väärä nappi. Minä opetan englantia. Ei englantia, japani. Ihan sama. Jahas, wisdomilla ei merkitystä. Kiitos tästä tiedosta. Että joo, ihan tiedoksi, että viisaudella ei ole sitten mitään merkitystä minkään kanssa. Että ei tässä muuta, kiitos ja näkee. Voitko sä muuttuu Herkules Kaputerimooniksi? Se on ihan hauska juttu. Terve! Joo, en mä tiedä. Lähetä. Pyörähretään johonkin. Päättömästi. Niinku päättömät kanat. Mennään vaan niinku päättömät. Niinku päättömät kanat, joo. Päättömien kanojen seikkailu. Tervetuloa katsomaan päättömien kanojen seikkailua. Jokaisella meistä on oma päätön kanansa. Miltä sinun päätön kanasi näyttää? Onko sillä päätä ja häntää? En tiedä. Miksi minä tulen näin lähelle? Sitä minä en tiedä. Mutta sen minä tiedän, että... Että... Mohoi, mitä kuuluu? Minä olen Rimpula. Minä olen Monsterit Oyn jäsen. Usko pois. Okei, loistavaa. Sinä olet tyhmä poika. Kiitos. Typerä poika. Typerä poika. Typerä poika. Anteeksi, pääsee. Nonne. Nonne. Ai anteeksi, en huomannut teitä, hyvä rouva siinä. Älä lyö minua. Minä lövettän sen sinulta kaulan irti. Irti vai katki vai poikki vai? Liia. Jos. Mikä tuo ääni oli? Jos. Tai toi äänensä oli. Jos. Oh yeah. Oh yeah. Aha. Pizza boomer. Oh yeah. Aha. Pizza boomer. Pizza boomer istui potalle.
Hei, tossa olisi limppu, kato tommonen. Haluatko käyttää sitä? En halua käyttää sitä. Ei sitten. Et sitten sano sekunnin päässä, että joo, vessähäkä. Jotakin on maassa. Jotakin on maassa. Jotakin, mä näen jotakin maassa. En mä näe mitään. Se on lähellä. Siinä se on. Oho, kato sieni. Normi sieni. Mikä löytö. Joo, totta puhut. Minä on hyvä vahtivainukoira, eli mikä se on. Ja mitäs tää jatka haluskaan? Mitä sä halusit? Kerro minulle. Mä en muista. Se ei sano mitä. Ei se halua mitä. Puhu minulle. Se ei sano mitä. Miks et sä puhu mitä? Ei se sano mitä. Se on kuollut. Kuoli pysty. Kännissä. Kännissä koko jäpä. Syöniä! Niistä minä pidän. Aa! Ja tosta vähän tommosta. Jos. Jos minä olen japanilainen. Jos minä olen japanilainen rimmuja. Tervetuloa, minä olen japanilainen. Okei, joo. Loista. Minä olen super japanilainen. Tiesikö, että mä olen oikeesti japanilainen? Näkyy tieneminä. Sitten, mitäs täällä on? Täällä oli tää verekarurma, mutta mitä asia sillä oli? En mä muista. Muistatko sinä? Hyvä, sittenhän meitä on kaksi. Kaksi, jotka ei muista. Terve. Ai niin, tuolla on tupuhupu ja lupu. Anna minulle Skullgrain ring from Skullgreymon. Skullgreymon on Bony Resortilla. Sä pystyt siihen, jäpä. Buddy. Buddyno. Tee se. Tee se, sanon minä. Muuta et saa kun raakaa tekemistä. Haastetaanko legendaarisen tupuhupu ja lupuporkkana? Tällaista. Tupu, hupu ja pipa, popa ja noppana, eikö mitä ne on ne tehotit? Mutta kuitenkin hupu, tupu ja lupu, nupu. Turpa. Selkä sauna. Selkä sauna pojille. Vähän läksytetään niitä, ne on ollut tuhmina pojia. Se on niin tuhmina. Hitto. Hitto. Voi hitto, kun ne on ollut tuhmina. Onks nää muuten heikompia nämä? Musta tuntuu, että meidän limppu ja tsimpukka saattaa olla heikompia, mitä ne oli viime muodoissa. Tai viime... Jossain. Silloin kun oli Team Black, niin taisi olla vahvempia. Mutta... Niin, mähän heitinkin ne evoluutio esineenä, niin onko se ihme? Et varmaan pitää... Silloin tällöin pitää kehittää evoluutio esineenä, ja silloin tällöin taas kehitetään ihan reilulla tavalla, niin kun alusta loppuun. Ihan silleen, että on vähän niinkin silleen. Ja taso. Vähän, muutama omena. Muutama hassu omena löytyi. Oletko sinä ikinä syönyt omenoita? Ei niitä kannata syödä, sulla voi jäädä hampaat kiinni niihin ja sit sulla oot ihan hampaat. Tapaus minulle hampaat! Mitäs söit omena? Ei saa syödä omenoita. Ota omena. Yo, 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 Mantika, go, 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 go. Oh, oh, oh! Yo, Mantika, go, oh, oh, oh. Minä oon Kreimon, joo! Kyllä, minä oon Kreimon, usko pois vaan. Mä haluun mennä tonne. Mitä tuolla on? Ei olla käyty siellä, eihän. Odota, Kreimon, älä saa kiinni. Black Kreimon, ei. Nyt me kuollaan. Caution, eli me kuollaan. Jos. Ottakaa sinne turpaa, saa. Soda! Herran jumala, se on supervoimakas. ここで。うまいぞ。よし。そう、いいぞ。よし。So iso. Tsimpukka, onko toi kovin hyvä idea olla sinä edessä? Kato nyt, sä otat damakea, vaikka sä et saisi ottaa damakea, mutta sä oot sinä edessä. Kato nyt, älä oo sen tiellä, kun se ei oo edes kiinnostunut sus. Minä en oikein ymmärrä tää sun ideaa, mikä juttu tässä nyt on. Herran jumala, ei. Älkäähän, ei. Älkää hävitkö, sä vaan champion tason Digimon. Please. Älkää hävitkö sinua. Ei saa hävitä champion tason Digimonin. Minä kiellän sen. Vakavasti. Jos. Jos. Melekosta menoa on.
Lopetusliikkeen aika! Nyt saat tietää, miksi minun nimeni on Super Tsimpukka. Full Moon Blaster! Oi oi. Okei, ollaan saatu puolet siltä enkasta. Kyllä me tästä selvitään. Pitää vaan heittää vähän MP:tä. Hitto. MP:tä pitäis vähän heitellä, eks jee? Yeah. No, Tsimpukka, älä ota turpaa championship digimon. Ei, se on tulossa, kohta se hyökkää, nyt se tulee. No niin, nyt yhteishyökkäys. Ei eksejä ei käytetä, mutta yhteishyökkäys. Antaa palaa! Fubostoa, Fulmun Blastaa! Noi! Selvittiin! Champion tasoista digimonia vastaan. Huhhuh. Mitäs Visarmon tietää? Näyttää siltä, että sinä puhuu Garurmonille. Miksi en ole kuullut hänestä? Ei väliä. Nyt minä menen takaisin vanhaan kaupunkiin, minä uskoisin. Taomonkin on tullut takas, eiks jää? Hänen taoottiset taiteet ja velhous... mikä on hyödyllistä? Eikö minun velhous? Mä annan sun päät. Visarmon liittyi kaupunkiin. Jes. Otetaanko ruohot mukaan? Laitetaan ruohot mukaan, niin ei jää tänne yksinään lojuun. Niin se tulee niin yksinään olo niillä ruohoilla, jos ne jätetään tänne yksin lojuumaan. Ei loppunit, ei! Kaksi supervaarallista loppunia. Hyvästi, me kuollaan. Mä olen superloppunit! Mä aion tappaa teidät! Roskat pois! Saadaanko me yhtään enkä noin? Ei, me kuollaan. Me kuollaan loppuna ja vasta. Miten me voi... Siis noihan... Noi tappaa meidän. Odotas, katotas. Paljonks me ollaan saatu enkka? Mä luulen, että me ei voiteta noita. Noi on ehkä liian kova pala, vaikka ne on vaan loppuna. Joo, lähetään karkkuun. Hei hei! Voi hyvänne. Ei, äkkiä karkkuun. Mä olet, että me mentiin oikeesti ulkopuolelle. Nyt se Greymon tulee vastaan. Ei! Ei, me voitettiin sut jota. Ei! Jätä minut rauha! Jätä minut! Hienoa. Loistava. Takaisin alkupisteeseen. Ja se kuoli toi Tsimpukka. Oreka. Voi hyvänne aika oikeesti. Mitä pelleillä tää on? Okei. Okay. Taistellaan tämä sitten uudestaan. Nähdään sitten, kun taistelu on ohi. Taistellaan. Full Moon Blaster! Noin, voitettiin. Siinäkin kesti aika pitkään. Meni muutama hassu tavara taas, mutta voitettiin. Eipä siinä. Okei. Okay. Edelleenkin nämä on vähän nämä jotkut digimonit ja hulluja meille, mutta... Kyllä tää tästä olen positiivisesti sitä mieltä, että me joskus selvitään tässä pelissä pidemmällekin. Täytyy vaan ahkerasti yrittää jaksaa kehittää näitä. Joo. Sitten, syökästäänpäs nyt sitten ja... Siellä, sen jälkeen voidaankin olla lopetella. Naikkone. Että joo, tosiaan. Joo, nom nom. Kiitos kun katsoit. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Se on hyvästi ja moi. Oi. Hei hei.